Olemme Kokkolassa Rytimäen alueella ja tämä rakennuskohde on 50 asukaspaikkainen hoivakoti, eli ikäihmisten yksikkö. Koko luokka on semmoinen reilu 2004. Kohdetta alettiin rakentamaan huhtikuussa 2025 ja kohde valmistui nyt toukokuussa 2026. Ja varsinainen toiminta alkaa elokuussa tässä kohteessa. Vesterat otettiin tämän kohteen KVR-mallina, eli kokonaisvastuu rakentaminen on kyseessä ja tarkoittaa sitä, että yksi urakoitsija, eli tässä tapauksessa me Vestera, vastattiin koko kohteen suunnittelusta ja toteutuksesta. Puhutaan tällaista avaimet käteen toimituksesta. Tämä kohde on suunniteltu ja rakennettu täyttämään EU-taksonomian ja BREEAM-sertifikaatin vaatimukset. Tähän kohteeseen on asennettu vettä säästävät vesikalusteet, käytetty vähähiilisiä tuotteita betonirakenteissa vesikatolla. A-energialuokkaan on päästy sillä, että ollaan suunniteltu ja asennettu vesikatolle aurinkopaneelit. Pihasuunnitelmaan sisällytettiin useita kotimaisia ja paikallisia puu- ja pensaslajeja. Rakennusprojekti sujuu meidän ja asiakkaan näkökulmasta erittäin hyvin. Eli aloitettiin aikataulussa ja lopetettiin sovitussa aikataulussa. Tässä ympäristöarvot huomioivassa rakennuksessa on tulevilla asukkailla mukava asua ja omistaja saa nauttia myös matalemmista käyttökustannuksista.